Aloitin tuolla 7-vuotiaana tuolla PK-oliikassa. Olisiko ollut Nolliakan koulun kentällä eka treeni. Kuusivuotiaana tuonne päiväkottiin tuli yksi työharjoittelija, joka taisi olla futis-ihmisiä, niin sen kanssa alettiin sitten potkimaan ja pelailemaan, niin siitä se lähti. Opiskelen metsätalousinsinööriksi tuossa Karelian ammattikorkeakoulussa. Kyllä se pitää itteni sanoa tähän paikkaan. Hyvä aamupala ja hyvää ruokaa sinne päivän aikana ja paljon nestettä, niin sillä se menee. Joukkue hauski. Tää on aika paha. Kyllä tuolla Jikke Sorsalla aika hyviä juttuja välillä. Kyllä se varmaan tuo Bayernin Joshua Kimmich, että pystyy pelaamaan monella eri pelipaikalla, niin se on aika kova. Kyllä se tuo viime kauden sarjanousu pitää sanoa tähän. Omalla panoksella auttaa Jippoa menestymään. Kyllä mä varmaan Karhu olisi, että kuten aika vahva ja myös nopea. Mm. 2011 tuli, vielä kun harrasti hiihtoa, niin tuli käyttö tuolla nuorten SM-kisoissa, niin siellä oli ollut 54. ja en hävinnyt kuin 1,5 minuuttia voittajalle. Ei vaan oikeastaan enää, että futis vie sen verran aikaa, että enää ei pahemmin kärkkiä. Yes, kiitos. Kiitos.